Tiina, hei! Moi, ihana nähdä sua. Hei, onks sulla tulta? Siis sun terveys ja rahat menee. Tupakkavero nostetaan ihan kohta. Mä en tossa tiedä enää ketä tässä äänestää. Kato, mä oon PR-bisneksessä. Parhaat joudut saat, tiedätkö, tupakkapaikoilla. Usko mua. Kerro mulle, Juoruja. Kuka tässä talossa nyt on uusin, joka on raskaana? Mistä mä tietäisin? Sullahan on lapsia. On. Tiedätkö, mä en aio ainakaan ikinä hankkia lapsia. Ne on tiedätkö niinku satiaiset. En niistä pääse millään eroon. Ei edes myrkyllä. Mun kaveri Tepa kokeili. Nyt tää menee vaan pahemmaksi. Niitä satiaisia. Mä tarkoitan niitä lapsia. Lasten tehtävä on pysyä poissa tieltä. Ja mä oon sitä mieltä, että aikuisten pitää opettaa niille, että ne selviytyy itse, että periaatteella, että mitä se meidän pikku Veeti siellä noin matalassa kaivossa valittaa. No, mulla on vähän eri asenne. Minä haluan pois täältä, minä olen kaivossa. Mä ajattelen nyt näitä nykyajan vanhempia. Siis ne on niin ylihuolehtivia, että mitä pahaa siinä, jos muutama, tietsä, niin kuin remminisku tulee takapuolen. Ei mitään. Se on täällä säädetty laittomaksi. Ai Eikä täällä? jossain niin kun sitä kauheasti mainostat, että sä lyöt jotain ihmistä, niin se on oikeasti laitonta. Enhän minä ole lyönyt, kun minä vaan kerron, että pitäisi lyödä lapsia. Ja mulla lapsia ole. Tässä talossa mutta kyllä säädellään ihmeellisiä lakeja. Sulla on aika mielenkiintoinen tää sun huumoris. Ei mä ihan Joo, tosissaan. mutta mä oikein sitä mieltä, että sä voit hyvin elää elämäsi ihan kaukana lapsista. Joo, Älä mene töihin, päiväkoteihin tai muun vastaaviin. Niin. Ja sitten, Tepan kotiin mä menen, se aika mutta sitä Tepasta mä oon vähän huolissani enemmän, onko hänellä on oikeasti lapsia? Toinen on 2-vuotias, toinen on 3-vuotias. Ihan yksin kotona kuulee ja ihan hyvin pärjää. Ollaan Tepan kanssa monta kertaa Sä voisit ulkona. kertoa mulle vähän, missä hän asuu. Mitä sulle kuuluu? Sä oot joku vihreä, eikö se oo? Niin. Niin, et ei se kuulu teille. Mun jos- täytyy mennä. No, Nähdään kuule, mutta sä hoidat ihanasti ja lempeästi kaikkia Mutta asioita. Tepa mua jää nyt vaivaa kuule. Älä sitä Tepaa mieltä. Hei hei! No, hei hei.